ratkaisemaan, kuka meistä edustaa parhaiten sitä, mitä tämä puolue tällä hetkellä tarvitsee. Puheenjohtajavalinta on meille kypsyyskoe. Pystymmekö siihen, mihin muut puolueet pystyvät? Valitsemaan useasta ehdokkaasta yhden, ryhmittymään uuden puheenjohtajan taakse ja lopettamaan kampanjoinnin siihen. Jos pystymme, puolueella ei ole mitään hätää. Aika on perussuomalaisille vaikea. Paniikkiin ei ole aihetta, mutta useimmat meistä kokevat, että jotain pitäisi tehdä. Samaan aikaan muutos tuntuu monesta pelottavalta. Toivotaan, että asiat muuttuisivat mahdollisimman vähän. Kuitenkin on niin kuin Albert Einstein sanoi. Hulluutta on tehdä asiat aina samalla tavalla ja kuvitella, että lopputulos olisi erilainen. Jos haluamme palauttaa äänestäjien luottamuksen, meidän on tehtävä joitakin asioita eri tavalla ja paremmin kuin tähän asti. Missä ovat uuden nousun avaimet? Meidän on oltava yleispuolue siinä mielessä, että pystymme muodostamaan kantoja kaikkiin poliittisiin kysymyksiin. Mutta meidän on nykyistä aggressiivisemmin ja selkeämmin nostettava keskiöön ne teemat, jotka erottavat meidät kaikista muista puolueista ja jotka yhdistävät suurinta osaa jäsenistämme ja äänestäjäkunnastamme. Näiden teemojen on oltava toimintamme keskiössä aina, ei ainoastaan vaalien alla. Tämä on se linja, jota teille tarjoan. Kiitän ajastanne ja huomiostanne.